Heikki Mikkola, yksi Suomen ja motocross-historian suurista nimistä. Kaik nelinkertainen motocrossin maailmanmestari. Mikkola syntyi Mikkelissä, mutta jo nuorempana hänen vanhempansa tai Heikki taisi olla kolmevuotias, hänen vanhempansa muuttivat, muuttivat Lopelle. Mikkolan ura motocross ajana oikeastaan alkoi niin kuin varmasti useimpien pojan naskalien ura muutenkin erilaisista polkupyörän viritelmistä, krossipyöristä, niihin muotoiltiin krossi, ja niin edespäin. Ja tietysti sitten pikkuhiljaa, kun ikää karttui, niin siirryttiin tuohon mopovaiheeseen ja, ja Heikki Mikkolakin käytti aika nopeasti moponsa, moponsa loppuun. Ja ensimmäiset moponsa hän itse asiassa sai 14, jo 14-vuotiaana tuossa 1950-luvun aivan, aivan, loppuvuosina. Ja tarina kertoo, että kun hän oli 16-vuotias, niin hän, hän, päätti vähän, vähän, parantaa omia mahdollisuuksiaan ja vaihtoi tuon moponsa kolmevaihteiseen Ducati-moottoripyörään ja kun vanhemmat tuon kuulivat, niin Heikki joutui kyllä tuon pyörän liikkeeseen palauttamaan, koska eihän Heikillä ollut edes ajokorttia, jolla tuota pyörää olisi luvanvaraisesti voinut, voinut ajaa. Heikki Mikkola saavutti ensimmäiset M-pisteensä MM hyvinkään Motocrossin M-osakilpailussa MM vuonna 1967 ja ensimmäisen voittonsa hän saavutti sitten muutama, vuosi myöhemmin myös Hyvinkäällä kotikisoissaan. Motocrosshan oli tuohon aikaan erittäin suosittua Suomessa 60-luvulla -60 ja erityisesti 70-luvulla osittain tietysti tämän, tämän menestyksen ansiosta. Toki motocross on nykyäänkin suosittua, mutta ei ehkä samassa mittakaavassa kuin, kuin 70-luvulla. Heikki Mikkola saavutti kaikkiaan neljä maailmanmestaruutta suuressa luokassa, eli 500 kuutioisissa. Hän saavutti maailmanmestaruudet vuonna 1974–1977 ja 1978, ja kaudella 1976 hän voitti MM-tittelin pienemmässä luokassa, eli 250 kuutioisissa. Ja uransa jälkeen hän siirtyi kotitilalleen maanviljelijäksi.